Tervetuloa! Tässä ohjelmasarjassa kirjailija Jarkko Tontti pohtii vieraidensa kanssa yhteiskuntaa, kirjallisuutta, politiikkaa ja filosofiaa. Mukana silloin ja tällöin ripaus runoutta ja juridiikkaa. Ihmisen kautta mennään yksityisestä yleiseen ja takaisin. Tänään meillä on vieraana Juhana Vartiainen, kansanedustaja, taustaltaan taloustieteilijä eli ekonomisti. Juuri nyt tätä tallettaessamme hän on ehdokkaana vuoden 2021 kuntavaaleissa ja samalla ehdolla Helsingin pormestariksi. Kampanja käy kuumana. Ehkä ehdimme tänään politiikkaankin, mutta muut kärjet ovat nyt. Aloitetaan Juhanasta. Mennään niin kauas taaksepäin, että löydämme totuuden ja perustan, eli ennen Juhanan syntymää jo. Luin, en muista mistä, että sinun vanhempasi ovat Karjalan evakoita. Muistanko oikein? Muistat ihan oikein. Äiti on syntynyt Viipurissa, 31, elää vielä. Isä kuollut, oli Sortavalasta. No niin, no siis tämä kiinnosti minua varmasti siksi, että minunkin isäni on Karjalasta syntyisin ja evakko syntyi Käkisalmessa vuonna 36, nyt jo kuollut. Ja sieltä kahteen kertaan lähti, niin kuin silloin lähdettiin, 39 ja 44. Ja tästä lähti minun kelani pyörimään, ja nyt sinulta mielellään kuulisin. Puhuin tuossa, että tässä ohjelmasarjassa puhutaan yksityisestä ja yleisestä ja niiden vaikutuksista toisiinsa. Kerro minulle, jos haluat avautua, millä lailla evakkous ja se, että oli menetetty todella paljon, näkyi sinun vanhempiesi elämässä vai näkyikö? Jotkuthan aika hyvin naamioivat sen. Ja sitten toinen kysymys on se, että ylisukupolvien jälkien periytyminen. Kuinka susta tuntuu, millä lailla se perintö on sinussa mukana? Onko se enää millään lailla? Pystytkö halutessa sanomaan mie ja sie ilman, että sen tuntuu oudolta? Pystyn sanomaan ja sen huomasi nuorena miehenä, kun olin sota-armeijassa ja olin Karjalan tykistörykmentissä Lappeenrannassa, niin siellä sie ja mie tarttu heti, kun vanhemmat oli sitä käyttänyt. Ja se oli Karjalan Kymenlaakson puhetta. Mutta muuten tuosta perinnöstä se, että tietysti se itäsuomalainen hengenmaisema ja laulumaat on jotenkin kulttuurisesti lähempänä mulle kuin Pohjanmaan lakeudet, mutta ehkä sellainen suorempi vaikutus on ollut, että joihinkin lapsiin totta kai se evakkous jätti jonkinlaista ahdistusta. Ja musta tuntuu, että se näkyy mun isässäni tietynlaisena poliittisena jyrkkyytenä, että se kommunismin pelko ja sen toisella puolella sitten kirkko, koti, isänmaa, Suomi, niin ne oli aika tunteikas asia. Ja ehkä se vaikutti sitten mun isäsuhteeseen, että kun mä aikoinaan niin kuitenkin sitten nuorena miehenä mä kapinoin ja erosin kirkosta ja liityin SDP:hen, niin silloin hän suhtautui aika jyrkästi ja aika tunteellisesti. Ja se oli ikävääkin silloin, kun se johti riitelyyn, mutta mietin joskus jälkeenpäin, että näkyikö tässä ne mun isäni evakkokokemukset, että ja kun häneltä yksi veli myös kuoli sodassa. Tietysti Suomessa on tosi paljon ihmisiä, jotka on kokenut samanlaisia kohtaloita, ja ei se välttämättä heissä näy samalla tavalla, mutta musta se saattoi näkyä mun isäni tietynlaisessa tunteikkuudessa, jolla hän suhtautui kaikkiin asioihin ja erityisesti politiikkaan. Ja ehkä se vaikutti muuhun myös sillä tavalla, että ne lapsuuden kokemukset, jotka liittyi tähän maailmanjärjestelmien kilpailuun, esimerkiksi Tšekkoslovakian miehitys vuonna 1968. Se oli sellainen kesällä 1968, se oli sellainen uutisaihe, josta kerännyttiin kesähuvilalla kuuntelemaan radiosta Tšekkoslovakian uutisia. Niin sä muistat sen vielä, sä olit silloin 10 vuotta. mä muistan sen siksi, että se vanhempien ahdistus
tarttui lapseen. Ja siitä jäi sellaisia mielikuvia ja muistoja. Ja mulle esimerkiksi jäi sellainen muisto siitä, että tämä kuulostaa hassulta, mutta kuunneltiin nyt jotain uutisia Tšekkoslovakiasta ja kaikki kun vanhemmat kuunteli sitä ahdistuneena, eihän sitä 10-vuotias täysin ymmärtänyt, mutta kuitenkin nyt ymmärsin, mistä oli kysymys. Ja mä olin jotain askarrellut ja mulla oli kädessäni semmoinen askarteluliimatuubi, jonka korkki oli kiinni, mutta mä sitä siinä kuunnellessani huomaamatta mä niin kuin vääntelin sitä tuubia, jolloin se niin kuin ikään kuin se oli kummassakin nyrkissä, mulla siitä pala ja mä vääntelin niitä eri suuntaan, jolloin se repes ja siitä loiskahti liimaa mun uusille verkkareille. Ja mun äiti oli vihainen, kun mulla oli uudet verkkarit ja meidän oli kuitenkin 4 lapsen virkamiesperhe, melkein siihen aikaan liikaa rahaa ollut, ja ne turmeltu, kun eihän sitä liimaa saanut pestyksi pois. Ja mä muistan sen, miten hirveästi mua hävetti, että mä oon niin kuin ihan typeryksissäni nyt vaan, niin kuin mä oon turmellut nämä hienot verkkarit, jotka äiti mulle osti, että mä käänsin sen sillä tavalla itseeni, että mä oon tähän ihan syypään. Mutta sitten kun mä oon ajatellut sitä jälkeenpäin, niin mä oon ajatellut, että ehkä siihen ei tarvitsisi nyt niin hirveän julmasti suhtautua, että lapsi on ahdistunut, kun aikuiset on ahdistunut, niin, kun kuunnellaan Tšekkoslovakian uutisia. Näinhän siis lapsen mieli nimenomaan toimii, että ikään kuin kaikki, mitä vanhemmat reagoi, on, johtuu hänestä. Niin. Ja se ei valitettavasti ole totta, että se narsismi on suurta siinä. Mutta näin kuvaamaan mun mielestä. Tämä on nyt... Ajattelen, että mä en tiedä, onko mä tätä kellekään sanonut ehkä, mutta nyt... Tuli mieleen tällainen aivan, vuodelta 68. Ja siis tämmöisethän tunteikkaat hetkethän, nehän kaivertuu sinne korteksiin ihan toisella lailla. Tuo oli niinku todella kiinnostavaa, mutta ehkä se oli aika hyvä vastaus itse asiassa siihen, mitä mä kysyin. Entäs sitten, jos tullaan sieltä niinku yksityistä yleiseen, kun sehän on ollut sitten myös ikään kuin kansallinen niinku trauma, vähän niin kuin amputaatio. Ja sitten niinku 400 000 ihmistä menetti kaiken ja... Sitten ne niin kuin asutettiin ja valtavia omaisuuden siirtoja, pakko-ottoja laeilla. Niin kuin ihan sattumalta vaan kuulin, että itse asiassa Suomen pientilavaltaisuus oikeastaan niin kuin lyötiin lukkoon vasta silloin, kun kaikki, muutamatkin suurtilat, joita usein ruotsinkieliset vanhat suvut omisti, niin pilkottiin ja luovutettiin. Et sitten niin kuin, miten sitten niin kuin yhteiskunnan tasolla? Nythän se on jo historiaa vai onko? Et näkyykö se mielenmaisemassa, näkyykö se ihan taloushistoriassa, näkyykö se... Niin missä kaikessa? Se näkyy kyllä vieläkin. Se näkyy, tiedätkö, valtion budjetissa meidän julkistaloutta heikentävänä piirteenä, koska se evakkojen asuttaminenhan johti huomattavaan pientilavaltaisuuteen. Sillä saattoi olla turvallisuuspoliittistakin ulottuvuutta. Että eikö sitä vähän ajateltu, että ei niistä tule kommunisteja, jos niillä on omaa maata? Kyllä, ja sitten, että eri puolilla maata on myös tiloja. Mutta nehän sitten kuitenkin taloudellisesti ja elinkeinopoliittisesti, niin sehän on ollut katastrofaalista, että meillä on ollut valtava määrä surkean kannattamattomia tiloja, ja on vieläkin, että... Se näkyy hyvin suoraviivaisella tavalla siinä, että meillä on heikompi julkistalous ja kansantalous kuin vaikka Ruotsissa ja Tanskassa, joissa pienet tilat katosi ajat sitten ja on ollut, maatalous on ollut tehokas ja tuottava elinkeino. Näin joku tanskalainen sanoo, että siellä pärjättäisiin ihan ilman maataloustukiakin. Totta kai pärjättäisiin. Suomessa se on niin kuin, pidetään kansallisena etuna, että saamme maataloustukia, mutta ei ehkä mennä siihen, tai haluatko mennä siihen? No ei, se on, olkoon tässä jo tullut todetuksi. Joo, niin, entäs sitten niinku, puhutaan niinku erikseen historiaa, mutta sitten on, niinku, puhutaan niinku kollektiivista muistista. Sehän liittyy myös vähän niinku siihen, sellainen niinku trauma ylisukupolvisesti. Et Suomessa on välillä tuntuu, että niinku koko ajan poikkeustila. Vähän semmoinen, että koska tahansa voi tulla joku koko olemassaoloa, niin kuin... valtiollista olemassaoloa uhkaava. Niin onko se myös niin kuin levinnyt sitten se jatkuvan poikkeustilan mentaliteetti, mikä ehkä näkyy sitten myönteisesti, kun mietitään, kuinka Suomessa reagoitiin koronaan. Että ollaan niin kuin valmiina, vaaditaan niin kuin jyrkkiäkin toimia tästä niin kuin eksistenssiä uhkaavasta
tai sellaiseksi kehystetystä asiasta. Onko mä ihan hakoteilla tässä? Siis musta sä et ole hakoteilla, mutta toi tulkinta ei mua täysin vakuuta myöskään. Nimittäin Suomessahan on kyllä tällainen henkinen kyky hoitaa kriisiaikoja, ja se on näkynyt tämän epidemian aikana, ja ne sotien perinnöt näkyy, ja se on, toi mitä luonnehdit, niin se on totta. Ja tässä nyt voi verrata Ruotsiin, jota ei ole kuitenkaan viime vuosisadallakaan enää uhattu sotilaallisesti, että siellä meno on lunkimpaa, eikä olla niin huolestuneita meidän kansallisesta olemassaolosta, mutta sitten pitää kyllä miettiä tuota sotakokemusta, että eihän se nyt Euroopassa niin erityisen raateleva meillä ollut, että meillä kuoli sotilaita, mutta kuitenkin Euroopassa on maita, jotka miehitettiin ja joissa kärsimykset oli isoja myös Tanskassa tai Hollannissa, ja niissäkin voisi puhua siitä, että koko kansakunnan olemassaolo oli vaakalaudalla, että Suomihan kuitenkin, kiitos sisukkaan toimintansa, niin pärjäs ilman, että maa miehitettiin. Niin, mulla vaan tulee muistikuva muinaiselta 90-luvulta, koska se olikaan, kun joku kerroin ulkomaalaiselle tuttavalle, että Suomessa liitytäänkö euroon keskusteluun, liittyy turvallisuuspoliittisia argumentteja. Ja sehän tänne koskaan kuullut mitään noin outoa ja tyhmää. Joo, mutta eipä ollut meidän näkökulmasta outoa ja tyhmää. Mennään eteenpäin. Sitten sä oot erittäin profiloitunut talousihmisenä, taloustutkijana taustaa ennen politiikkaa, koulutus, tohtori, väitöskirja. Mutta nyt on sitten semmoista salaista tietoa mun korviini kulkeutunut. Käytännöllisen filosofian emeritusprofessori Matti Sintonen minulle kertoi edessä tilaisuuksessa, että se Juhanahan on ihan oikeasti filosofian se on, eikä mikään taloustieteilijä. Niin mistä tämä johtuu? Että oliko sinun aikana vielä niin vapaata opiskella, että sai opiskella mitä vaan ja kuinka paljon vaan, toisin kuin nykyään? Oli silloin, ja mä opiskelinkin. Mä opiskelin filosofiaa sekä käytännöllistä että teoreettista ja matematiikkaa ja valtio-oppia, ja myös taisin opiskelin vuoden oikeustieteellisessä ja kansantaloustiedettä opiskelin, että kaikkea mä luin ahkerasti ja ahneesti tietämättä, mikä musta tulee. Mutta mun ensimmäiset pari opiskeluvuotta oli kyllä todella omistettu filosofialle, että mä olin ahkerasti filosofian laitoksella ja taisin käydä käytännöllisen ja teoreettisen filosofian laudatur-seminaaritkin, mutta en sitten tehnyt opinnäytteitä kummastakaan, mutta se kiinnosti tavattomasti. Oliko se silloin jo tuossa metsätalolla? Se oli metsätalolla jo, että se oli sen ajan sielunmaisemaa, että piti kaikesta ottaa selvää ja ilman muuta käydä filosofian luennoilla. Joo, tämä on kiinnostavaa. Sitä ei kauheasti näy sun julkisessa profiilissasi, mutta merkitään pöytäkirjaan, sanotaanko niin, näin. Siis mikä jäljen se jätti sinuun? Silloin, no ainakin sen, että kykenee lukemaan ja olemaan kiinnostunut, kykenee lukemaan filosofisia teoksia. Silloin kiinnosti tämä tieteen filosofia ja tieteellinen realismi ja Raimo Tuomela ja Wilfried Sellars ja Matti Sintonen oli sellaisia tärkeitä opettajia. Mutta nyt myöhemmällä iällä niin mulle iso filosofinen teos on ollut tuo Charles Taylorin Sources of the Self, jossa hän käy läpi tämän niin kuin kirjallisuuden, filosofian ja korkeakulttuurin kautta niin kuin länsimaisen ihmisen minäkuvan ja maailmankatsomuksen. Ja osoittaa sen, millä tavalla se, joka on lähtenyt niin kuin kristin uskosta, on pikkuhiljaa luonut eurooppalaisen individualismin, joka hakee niin kuin omaa autenttista individualistista minänsä. Ja kun mä olin nuorena niin kuin ateisti ja antiklerikaali, kirkon vastainen, kun oli saanut niin uskonnollis-oikeistolaisen kasvatuksen, niin se Charles Taylorin kirja on kyllä saanut mut ymmärtämään, että itse asiassa tämä ateismikin on tavallaan kristinuskon yksi lahko. Ja Charles Taylor on ollut, se kirja on ollut mulle todella, todella tärkeä. Sitten tietysti myös poliittinen filosofia on kiinnostanut aikuisella, Tocqueville ja Adam Smith ja tämmöiset. Sehän oli myös niin kuin yliopistomaailmassa sen niin kuin jyrkän vasemmistolaisuuden aikaa. Oliko silloin vielä nämä
pahamaineiset taistolaiset jyräskyneet yliopistopolitiikassa. Ne jyräs, mutta se oli kuitenkin jo heidän laskevan aallon aikaa, mutta ne jyräs kyllä. Ja opiskelijajärjestöissä Akateeminen sosialistiseura Helsingissäkin oli tosi vahva. Että, se vaikutti myös omaan elämään. Siellä oli taustalla just sitä Tšekkoslovakian miehityslapsuutta, että ne ahdistukset, ne sai aikaan musta semmoisen asenteen, että mun täytyy ottaa selvää, että mikä on parempi, kommunismi vai kapitalismi. Ja tämä on se kysymys, jota mun täytyy miettiä taloustieteen ja filosofian kautta. Ja silloinhan mä päädyinkin sitten, kun yhdet halusi Neuvosto-Suomea ja toisaalta niin kuin mulla oli perheessä tämmöinen niin kuin kristillisoikeistolainen näkemys, niin siitä oli aika luontevaa sitten suuntautua sosiaalidemokratiaan. Olof Palme ja Willy Brandt ja Liennytys ja Kalevi Sorsa ja peruskoulu ja tämmöiset. Se tuntui järkevältä keskitieltä silloin. Niin, kun siis sen verran, mitä nuorempana näistä taistoista ymmärrän, niin taistolaisten pahimpia vihollisiahan eivät olleet porvarit, vaan niin kuin maltillinen vasemmisto. Kyllä. Enemmistö ja sosiaalidemokraatit varmaan tietysti. Kyllä, kyllä. Ja silloinhan erityisesti heidän kiukkunsa kohteena oli se pieni urhea porukka, joka opiskelijamaailmassa oli Helsingin opiskelevat kansandemokraatit, joka oli siis ei-taistolaiset kommunistit tai vasemmistolaiset. Siellä oli sellaisia hienoja tyyppejä kuin Pertti Haaparanta, Leila Taimio, joitakuita muita, edesmennyt Antti Teinilä. Heitä ei ollut kovin monta, Ralf Sund muistaakseni, ja heitä ei ollut kovin monta, mutta he olivat minusta hienoja, itsenäisiä ja urheita, kun heitä oli niin vähän ja valtava taistolaisliike heitä höykytti. Vaikea niitä on nykyään ehkä niin kuin kuvitella, mutta toisaalta mä oon niin kuin itse huomannut nyt näissä NS-kirjallisissa piireissä ja niin kuin yliopistointellektuelleissa on vähän ehkä, tämä on mun tulkinta, niin kuin uutta hyvin niin kuin kiihkeää poliittista aktivoitumista. Että niin kuin taistolaisvertaus on yleensä aika huono argumentti, mutta sanotaanko näin, että vähän niin kuin tuoksahtaa mun mielestä 70-luvulta, kun seuraan joitakin niin kuin politiikan ääripäitä. Nielaset sä tämän tulkinnan ajan hengestä nyt? Ainakin se saa mut uteliaaksi, että onko sulla enemmän mielessä tällainen niin kuin ylitseryöppävä kanselkulttuuri vai niin kuin tällainen ylenpalttinen kilvoittelu ilmastokysymyksessä, vai mitä sä ajattelet, kun sä sanot, että on samanlaisia piirteitä? No ehkä hyviä esimerkkejä, mutta mä niin kuin muistan, että vielä 10-15 vuotta sitten niin kuin vaikka suurin osa Suomen munikäisistä kirjailijoista ja vanhemmistakin oli hyvin epäpoliittisia. Se ei vaan niin kuin kiinnostanut. Ja nyt kun mä seuraan mun somevirtaa, niin siellä on niin kuin aikamoista rummutusta. Ja se voi olla noin niin kuin identiteettipoliittiset kysymykset, jotka on nyt, tai ne on ehkä enemmän nuorempien asia, mutta siihen on mennyt aika moni mukaan. Ja sitten ilmastonmuutos tuntuu olevan semmoinen niin kuin iso nuija, millä päästään huitelemaan joka suuntaan. Mutta mä aina niin kuin välillä, parillisina päivinä musta tuntuu, että niin kuin kaikki menee niin kuin huonosti ja mitään ihmiskunta oppinut 70-luvusta tai suomalainen kulttuuriväki, mutta sitten parittomina päivinä mä ajattelin, että ei tämä nyt todellakaan niin huonosti kuitenkaan varmaan mene. Toi mitä sä sanoit ilmastosta tällaisena isona nuijana, niin se on sillä tavalla osuu hauskasti, että juuri tänään pohdiskelin sitä, että kun mä olen näissä pormestarivaalitenteissä nyt ollut ja huomannut, miten jotkut ehdokkaat siellä, ehkä enemmän vihreiden ja vasemmistoliiton ehdokkaat, tätä ilmastokysymystä ryöpyttää sillä tavalla, että tuntuu, että ei ole mitään rajaa sillä, mitä pitäisi tehdä. Et jos Helsingin kaupunki on päättänyt olla hiilineutraali vuonna 2035, niin nyt sitä pitääkin aikaistaa ja vielä paljon aikaisemmin olla hiilineutraali ja tehdä sitä ja tätä ja elää eri tavalla ja muuta. Ja silloin mulla on tullut siitä mieleen se, että keskiaikaisessa katolisessa kirkossa myös semmoisessa niin kuin luostarielämässä ja näissä munkkikunnissa, niin niissähän idea oli myös se, että ihan koko ajan kilvoiteltiin, että koko ajan ajateltiin Jumalaa ja koitettiin kaikki maalliset kiusaukset häivyttää ja musta siinä, en mä nyt halua loukata ketään Anni Sinnemäkeä tai muuta, mutta musta tässä on välillä vähän samanlaisia piirteitä ja mä luulen, että se ei välttämättä ole tälle itse asialle hyödyksi, kun mä olen varma, että
kaikki rationaaliset kansalaiset on sitä mieltä, että ilmastokysymys pitää hoitaa, mutta useimmat varmaan haluaisivat, että sen poliitikot hoitaa sillä tavalla, että ihmiset saisi itse olla aika rauhassa. Että ihmiset toivoo, että patteri olisi lämmin edelleen ja jääkaapissa olisi kylmää edelleen ja autolla voi ajaa, mutta kuitenkin on tapahtunut niin, että se patterin vesi lämpiäkin jollain ilmastoystävällisellä tavalla ja kaupasta voi ostaa mitä haluaa, mutta siellä onkin sitten ehkä kauramaitoa tai perinteinen liha on kalliimpaa ja lennot voi olla kalliimpia, mutta täytyy kuitenkin saada lentää, että musta tuntuu, että ihmiset haluaisi olla rauhassa myös ja monet, eikä pelkästään kilvotella, vaan kutsutaan kai alarmismiksi, johon niin kuin uhkaa liioitellaan, mikä ehkä linkkaa takaisin siis tuohon, mitä mä sanoin, että Suomessa on ehkä alttius siihen jatkuvaan poikkeustilaan ja eksistentiaaliseen kaikki menossa. Sekin voi, itse asiassa toi on hyvä pointti, että olisiko se Suomessa sitten erityisen vahva. Mä uskon kyllä, että ihmiset ottaa tämän ilmastokriisin vakavasti, koska sehän on ihmiskunnan hoidettava. Mutta mä ajattelen, että se pitää kuitenkin päättäjien hoitaa. Että se musta ei auta, niin kuin ihan kuin munkki, se itse flagellaatio, eli ruoskiminen, ei varmaan kristinuskon asiaa paljon edistänyt, niin ei varmaan niin kuin yhden ihmisen elämän kiristäminen äärimmilleen pelastaa ihmiskuntaa. Sitä just tätä mä tarkoitan, että mä uskon, että monille riittäisi se, että poliitikot hoitaa, että Helsingin Energia siirtyykin kivihiilestä tuulivoimaan, ydinvoimaan, maalämpöön, mutta tavallinen ihminen voi elää niin kuin ennenkin ja huomata, että patteri on tuossa seinän vieressä ihan yhtä lämmin kuin ennenkin ja saisi elää omaa elämäänsä. Näin mä musta tuntuu, että tämä välillä menee överiksi, ja sitä mä funtsin tänään, ja nyt musta hauskaa, että sä otit esille tämän tuossa omassa puheenvuorossasi. Niin, useinhan ei ole politiikassa kai kiista niinkä päämääristä, vaan keinoista. Että aika vähissä on kai ne, joiden mielestä ilmastonmuutos ei ole ongelma. Että sitähän tässä onneksi ei ole kysymys. Mutta nyt me sitten kuitenkin mentiin politiikkaan, vaikka aloitettiin filosofiasta. Peruutetaan vähän. Jos mä oikein taas luin elämäkertotapahtumiasi, niin pikkupoikana päädyit Ranskaan vanhempien myötä. Tämä tuntuu mukavalta. Mä olen itsekin niin kuin Ranska-harrastaja ja asunut Brysselissä ja Pariisissakin. Ja aina niin kuin tuntuu kovin yksinäiseltä Suomessa, kun Ranskan osaajia on todella vähän. Ja yksi ilmentymä tietysti on, mistä on myös mediassa kirjoitettu, on se, että niin kuin Twitter-nimesi on Fist Proust, Proustin poika, mitä varmaan mikään niin kuin somekonsultti ei niin kuin suosittelisi poliitikolle. Tällä nimellä nyt brändätään. Se Suomessa ehkä on semmoinen, että jos siinä olisi Koskelan Akseli, niin se voisi upota kansaan enemmän. Mutta Proustista on sun kohdan puhuttu tosi paljon, että ei ehkä mennä siihen, mutta toi vakavan raskaan kirjallisuuden harrastaminen on kyllä poliitikkojen parissa varsin harvinaista, ihmisten yleensä parissa harvinaista. Että varmaan sulta löytyy muutakin kirjallisuutta, josta tykkäät. Kerro niistä jotain. Joo, mä en ole sellainen lukija, joka niin kuin ahmisi jatkuvasti paljon romaaneja, mutta on joitakuita, joita mä todella rakastan. Siis Proustista mä voisin puhua helposti monta tuntia, mutta ei mennä siihen sitten. Mä olen tullut pikkusen siihen tulokseen, että klassikot on usein klassikkoja ihan hyvästä syystä. Ja elämä on lyhyt, että mä oon yrittänyt lukea sellaisia klassikoita, joita muut on arvostanut, niin mä ajattelen, että sille on ehkä hyvät syynsä. Ja Proust on mulle kadonnut aika, on mun mielestä jonkinlainen modernin ihmisen raamattu, että se antaa sellaisen elämyksellisen ja älyllisen perustan elämälle, josta voi todella ammentaa, mutta se on mulla muitakin suosikkeja, ja nekin on enemmän klassikkosarjaa, että mä totta puhuen mä rakastan Homerosta, että mä luen Iliasta ja Odysseen ja mielelläni. Minä käännöksinä, niistähän on vanhoja mitallisia käännöksiä, joo. Ja sitten Saarikosken suomen. Siinä on se, että mä oon kyllä sen Saarikoskeksi lukenut, mutta mä saan iloa siitä vanhasta käännöksestä, jossa on kaikenlaisia hassuja uudissanoja. Uksi. Joo, niin, ja kaikenlaista aluva-armasia. Mulla on sellainen tapa, että jos mun ystävät täyttää pyöreitä vuosia, niin mä teen pastissirunon heidän elämästään, sen vanhan Homeroksen tyyliin. Mutta se on semmoinen teos, jonka mä oon lukenut monta kertaa, ja jotain sen siitä hirmuisuudesta, traagisuudesta
ja kuitenkin moderniudesta, niin jotain siinä on sellaista, joka musta on ihan fantastista. Sitten toinen, yksi mun suosikki, jonka mä oon onnistunut lukemaan 2 kertaa, niin on toi, se on toi Melville Moby Dick. Siinä on musta sellainen romaani, joka oikeasti kertoo niin kuin modernin ihmisen ja miten se nyt sanoisi, modernin ihmisen ja luonnon suhteesta, mutta on täysin tietoinen koko niin kuin, ihmisen ja uskonnon historiasta. Että se on niin kuin paljon syvempi teos kuin mikään niin kuin meriseikkailuromaani. Tässä on sellaisia, jotka mun asteikolla asettuu hyvin, hyvin korkealle. Sitten mä panisin myös näille palkintosijoille, niin kyllä mä oon lukenut Proustin hyvin arvostaman Flaubertin kirjat, Education sentimentale. Hänessä on sellaista, Flaubertilla on sellaista niin kuin hienoutta, että ja niin kuin psykologista erottelukykyä, että mitä Proustkin arvosti valtavasti, että Flaubert laittaa mikään yksityiskohta ei niin turha, kun hän luo jonkin kokonaiskuvan asioista. Ja sitten sellainen psykologinen tarkkanäköisyys, joka tekee kiinnostavan romaanista silloinkin, kun siinä ei välttämättä tapahdu valtavasti. No, mun oma kokemus klassikoista mukaan lukien nuo, mistä puhut, ja nyt olisi kiinnostavaa kuulla, oletko samaa mieltä, on se, että välillä tai aika usein ihmiset, tietynlaiset ihmiset, joihin ehkä kuulut ja minä ainakin kuulun, lukee ne vähän liian nuorena ensimmäisen kerran. Mulla on niin kuin kiusallisia muistoja, kun mä opiskelija Kopperossa, niin 90-luvun alussa luen Thomas Mannin Taikavuoren ja jotain Tolstoita. Sitten mä en vaan niin kuin tajua, mikä tästä nyt on niin ihmeellistä. Mutta nyt sitten, kun keski-ikäisenä, viime pari kesää sitten luin Mannin niin kuin Buddenbrookit Taikavuoren uudestaan, niin mä aloin, että tämä on ihan hemmetin hyvä kirja. Et allekirjoitat sä tänne, että joskus ne luetaan liian nuorena, kun ihminen ei ehkä ihan pysty vielä ymmärtämään, miksi ne on klassikkoja. Allekirjoitan täysin ja olen huomannut saman omassa elämässä. Toisaalta nuorena on niin ennakkoluuloton, että pystyy ahmimaan kaikenlaista. Ja kyllä siinä kaikenlaista sitten jää, mutta nuorenahan mun ikäpolvella, kun ei ollut internettiä, niin maalla ahmittiin yhtä lailla teini-ikäisenä Tolstoita kuin kaikki vanhat valitut palat monta vuosikymmentä hyllystä, että kaikki piti lukea silloin, mitä oli. Silloin kun ne niukkuuden auka, kun nyt on ongelma, että niin kuin mitä mä käytän. Kyllä, tästä. Kyllä. Ja ehkä siitä jotain jäi, mutta mä oon tuosta täysin samaa mieltä. Ja itse asiassa mä oon kanssa miettinyt sitä, että ton Proustin suhteen, että mä huomaan, että siinä kun mä oon lukenut sitä, niin kuin suunnilleen samanikäisenä kuin minkä ikäisenä Proust kirjoitti, niin siinä on ollut jotain, joka on ollut tavattoman puhuttelevaa. Että mä oon tuosta täysin samaa mieltä. Sitten jos näitä omia suosikkeja pitäisi mainita vielä, niin kyllähän näistä nykykirjailijoista toi Knausgård siinä on vähän Proustmaista otetta. Siinä on Proustmaista otetta ja sellaista, vaikka se tulee vähän pettävästi, niin kun se on niin kun vain arkielämän kuvausta, niin sehän kuitenkin aikamoisen suuren freskon luo sitten elämästä. Mulla on siitä viimeinen osa menossa ja mä oon saanut siitä kyllä iloa. Mutta sitten mä salaan, niin on aikamoinen runoharrastaja, että mä oon lukenut tanskaksi ja ruotsiksi Inger Christensenin runoja, joita mä rakastan, sitä Perhoslaaksoa ja alfabettia ja sitten Rilkeä. Pitkän saksan lukijana niin olen lukenut todella paljon, saanut siitä iloa. No sitten kun mulla on tämmöinen, niin kuin monella tällainen holokaust-ahdistus, että mä näen holokaustin sellaisena modernin ihmisen Golgatana, niin en mä ole voinut välttyä lukemasta Paul Celania tietysti myös. Että tässä on sellaisia mulle tärkeitä runoilijoita. No entäs sitten kotimaan kirjallisuudesta, jos mietitään klassikoita ja Proust-kulmaa etsitään, niin
Walter Kilven Alastalon salissa. Hänestä on sanottu, että jos hän olisi kirjoittanut jollain muulla kielellä kuin piskuisella suomen kielellä, niin Nobel olisi voinut kalkahtaa. Että siinähän on myös jotain, niin kuin, ehkä samaa. Tunnetko teoksen vai onko se mennyt ohi sun tutkan? Ei ole mennyt ohi, olen lukenut. Mä olen lukenut sen. Kirjallisuuden opiskelijoinhan se paita jopa, että olen lukenut Alastalon salissa. Kyllä joo, meikäläinen on lukenut ihan vapaaehtoisesti, mutta mun täytyy kuitenkin myöntää, että sitten kun se oli loppu, niin sitten mä ajattelin, että no niin, että nyt mä sain tämän valmiiksi, että sitä ei tullut ahmituksi, mutta kyllä mä niin kuin siellä täällä ajattelin, että onpa nerokas tyyppi, ja sehän on ihan taloushistoriallisesti ja kulttuurihistoriallisesti niin vaikuttavaa, kun huomaa sen, miten nämä Gustavin kapitalistit, jotka kalastaa lahnaa ja vie tervaa ja mitä ne kaikkia viekään voita. Mietinkö puutavaraa? Ja puutavaraa halliin, Lontooseen ja muuhun, niin miten ovelia, taitavia ne oli ja miten hyvin ne oli kiinni globaalissa taloudessa. Ja ne oli ihan vaan saariston väkeä, että se on niin vaikuttava se taloushistoriallinen kuvaus siinä ohi sen niiden upeiden lauseen, että onhan se merkittävä teos. Mutta mun täytyy tunnustaa, että se ei ole semmoinen, että mä olisin niin kuin aikoisin sen lukea uudestaan, että se on ollut ehkä vähän enemmän suoritus. Että mun täytyy tunnustaa, että mulle suomalaisista romaaneista se semmoinen kultainen tarina, jonka mä oon lukenut ehkä 10 kertaa, niin kyllä se on Seitsemän veljestä. No niin, että sehän se, voin sanoa, että kotimaisen suomalaisen kirjailijan tragedia on se, tai suomalaisen kirjallisuuden, romaanikirjallisuuden, että ensimmäinen on yhä paras. Niin, siis sille ei voi mitään, sit kun mulla syntyi poika ja sitten oltiin välillä, asuin hänen kanssaan, oleilin välillä niin, että oltiin paljon kahdestaan myös, kun puolisolla meillä oli asunto sekä Helsingissä että Tukholmassa. Ja sen huomasi, kun mä ehdotin ihan pikkupojalle, että alle kouluikäiselle, että kuunneltaisiko Seitsemän veljestä. No ei se niin innostunut siitä oli. Mutta sitten kun mä laitoin sen äänikirjan, onko se Pääkkönen, joka sen lukee, mä laitoin sen soimaan, niin sitten mä huomasin, että siinä niinku leikki keskeytyi ja alkoi kuunnella. Ja siitä tuli mun pojalle myös semmoinen rakas kirja, joka hän kuunteli monta kertaa. Äänikirja-asia on todella kiinnostunut. Toki meitä kirjailijoita se kiinnostaa muutenkin, kun on ikään kuin ehkä iso siirtymä tapahtumassa, että kadulla näkee joka toisellaan kuulokkeet ja romaaneja ja runouttakin kuunnellaan tosi paljon kuulokkeista. Ja palatakseni tuohon Walter Kilpeen, niin se on aivan eri kokemus, kun sen kuuntelee äänikirjana. Ja kun siinä ei tarvitse niin huolehtia, että jos jotain jää nyt huomaamatta, vähän niin kuin siinä Proustissa, niin sä et tipui kärryiltä ja juonesta, koska siinä ei nyt välttämättä ole niin paljon juonta, vaan se kieli on se asia. Ja samalla lailla monellähän Kalevala on todella tuskallinen teos lukea, no ehkä siksi, kun se on alun perinkin ollut suullista kirjallisuutta, ja sekin on äänikirjana mun mielestä ihan loistava. Oletko sä jo ruvennut äänikirjoja kuuntelemaan? Olen, ja toi onkin, tosta saakin vinkin, että munhan pitäisikin ryhtyä todella kuuntelemaan Kalevalaa, koska oma kokemus on se, että kun kuuntelee äänikirjana, niin sehän on intensiivinen se kokemus ja siihen menee mukaan niin, ihan eri tavalla. Ensimmäinen äänikirja, jonka mä nyt tässä aloin kuunnella, oli tämmöiset ilmaissivustolta LibriVoxilta toi Charles Dickensin Kaksi kaupunkia. Mä en ollut koskaan sitä kuunnellut. Ja se englanniksi. Englanniksi. Ja mä pyrin näillä kielillä, joita mä osaan, englanniksi, ranskaksi, saksaksi, ruotsiksi, niin alkukielellä. Niin ja sehän on aika perinteinen romaani, että siinä on niin jänniä tapahtumia ja muuta, mutta sehän oli todella kouraisevaa, kun sitä kuunteli ja kun tapahtui traagisia asioita, niin tuli kyyneleet silmiä. Musta tuntuu, että tällä iällä niin kuin näin paljon kokeneena, että jos mä lukisin tekstinä Kahta kaupunkia, niin ei enää tulisi kyyneleet silmiin, että jotenkin se muodostuu elämykselliseksi. Kiinnostavaa. Sehän riippuu tietysti paljonko, kuinka hyvä näyttelijäkin sitä lukee. Että se on yleensä huono ratkaisu, vaikka jotkut kollegat sitä tekee, että lukee itse romaaninsa, koska ääneen lukeminenkin on taito, jota jotkut osaa, jotkut ei. Mutta hei, palautetaan vielä, peruutetaan sinne Proustiin, että eikä se nyt niin voinut olla, kun sä olit pikkupoikana Ranskassa, niin eihän ihan vielä sen ikäisenä ei Proust kalahtanut. Ei tietenkään, se on myöhempi, että sitähän suomennettiin, 70-luvulla tuli ensimmäinen osa Helvi Nurmisen suomentamana, ja mä luin silloin sen Combreen, mä taisin olla lukiolainen, mutta siitä mä en muista yhtään mitään, että se ei mitenkään
kolahtanut. Mutta sitten kerran, mä luulen, että vuosi oli 86, jolloin mä oon ollut, mitä mä oon ollut, 28-vuotias, niinkö? 68, 78, joo. Niin mä olin matkalla Brysselissä ja siellä mä, kirjakaupassa oli tarjouksessa se koko Proustin kolme osaa semmoisena laatikkona ja se oli edullinen, kun mä olin just lukenut jostain lehdestä, että se oli tullut, tekijänoikeudet oli siinä loppunut ja sitten, kadonneessa ajassa. Niin mä ajattelin, että mäpäs ostan ton tosta, että sitä on kuulemma kehuttu. Ja sitten mä sitten mä aloin sitä lukea. Mä luinkin sitä sitten seuraavat, varmaan, en mä muista, ehkä 10 vuotta, mutta mä luin sen 3 kertaa, että se oli niin... Miten mieltä sä oot niistä suomennoksista? Jotkut tykkää, jotkut ei, vaan oot sä ehtinyt edes verrata? Mä en ole kovin systemaattisesti verrannut, mutta yhden osan olen lukenut suomeksi, kun siitä pyydettiin multa Helsingin Sanomiin artikkelia. Aha. Ja silloin kun se tuli suomeksi, ja se on se Albertin Disparu, onko se pakolainen vai miten se on suomennettu, mutta se suomennos oli musta kyllä hyvä. Ja mä sain siitä ihan niin kuin samat vaikutelmat kuin ranskankielisestä Proustista. Ja pari kertaa ihan sattumalta, kun on tullut kuulluksi radiosta sitä suomenkielistä lukua, niin se on musta ollut hyvä. Kyllä. Tietysti se ei täysin ole käännyt suomeksi niin kuin täydellisen hyvin, koska Ranskassa on sellaista abstraktia sanastoa ja aikamuotoja. Ranskan aikamuodot ei kyllä kaikki oikein käänny. Ne ei kaikki käänny oikein. Se, niin kuin, se menneen futur anterior ei oikein käänny. Sitten on tällaisia hyviä sidesanoja kuin vaikka or tai muuta, joita ei oikein Suomessa ole, mutta mulla ei kyllä siihen suomennokseen ole nokan koputtamista, musta se on erittäin hienosti tehty. Entäpä muut taiteet? Kirja-alana tietysti lämmittää sielua kuulla poliitikolta kirjallisuuspuhetta, mutta me tässä helsinkiläiset on tietysti hyvin etuoikeutettuja Suomessa, taidelaitokset on tässä lähellä. Kuvataidetta on useampikin upea museo ja musiikkitalo ja oopperatalo. Mikä sun suhde on kuva- ja taiteeseen tai musiikkiin? Mä oon itse löytänyt keskiässä jatsin. Joo. Mulle taas musiikki on ollut niin kuin läheisin oikeastaan. Mä olin lapsena ja pikkusen aikuisenakin viulutunneilla. Sitten aikuisena menin uudestaan, se oli kivaa semmoista konsultointia ja soitin ylioppilaskunnan soittajissa ja jonkin verran kamarimusiikkia aikuisena. Nyt mulla on nivelrikko olkapäässä, että mä en ole mun pojan syntymän jälkeen eli parin kymmenen vuoteen soittanut niin kuin kiireen vuoksi ja tämän nivelrikon vuoksi, mutta se on kuitenkin tehnyt musta aikamoisen klassisen musiikin harrastajan. Onko sulla edelleen kausikortti? Mulla oli koko opiskeluajan. On kausikortti. Erison kausikortti, varmaan, joo. Ja oli, kun me tultiin Suomeen vuonna 1972, niin sitten meillä oli monta vuotta Erison kausikortti Finlandia-talolle. Ja nythän on, kun musiikkitalo on kiva kuunnella klassista repertuaria uudestaan, koska ne kuulostaa... Arkkitehtuuria vihdoinkin. Kuulostaa kauniimmalta. Akustiikka on vihdoin kunnossa, joo. Sehän on hauska toi Finlandia-talo, kun sitä sanotaan myös funktionalistiseksi arkkitehtuuriksi, mutta se on siis, siellä on seinälaatat, jotka ei sovi Suomen ilmastoon ja sen akustiikka on surkea. Eikö se joku japanilaisvieras, kun näki ne käyristyneet marmorilevyt, niin kysyi, että mikä teidän tekniikkanne on? Että kuinka te käyristätte marmoria näin hienosti Suomessa? Onhan se lohdutonta, mutta arkkitehtuuri nyt sitten saa osansa siinä. Ja muuten onhan sitten myös täällä pienempiäkin, joita moni ei muista, tuossa ritarihuoneellahan on aika usein barokki musiikin konsertteja sitten. On, ja nehän on hienoja. Helsinkihän siellä on vaan lattia natisee, se on vähän ongelma. Joo, mutta ei se mitään. Se on kuitenkin, ne on upeita konsertteja. Helsinkihän on sillä tavalla ihana kaupunki, että vaikka me ollaan tämmöinen keskikokoinen kaupunki, niin me painitaan lähes suurkaupunkien sarjassa musiikissa. Että täällä on kaksi ihan täysmittaista, niin kuin hienoa sinfoniaorkesteria ja paljon kamarimusiikkia, barokkiorkestereita. Sitten tällainen Avantti, korvat auki -perinne. Meillä on nämä loistavat kapellimestarit ja säveltäjät. Että,
että musiikkikaupunkina Helsinki on musta ihan loistelias. No no niin, mä vielä niin kuin säkin tietysti muistat Kiasman saapumisen, että olihan se, mä en enää muista mitä siinä oli sillä kohtaa, mutta onhan se niin kuin... Mitä siinä muuten oli? Pitäisi oikein ryhtyä muistelemaan. Mä olen niin vanha, että mä muistan ajan ennen Finlandia-taloakin, mutta nyt pitäisi oikein ryhtyä muistelemaan, mitä Kiasman paikalla oli. Niin, Pekka Saurilta olla, pitäisi kysyä, hän osaisi niin, heti sanoa. Miten? Siinä ei todennäköisesti ollut mitään. Joo. Ja tietysti puhumattakaan, kirjallisuudesta puhuttiin jo, mutta keskustakirjaston saapuminenhan on ollut niin kuin kyllä suuri asia. Kaikki on nyt onneksi koronan jälkeen aukeamassa. Muuten vielä, kun sä kysyit näistä kirjailijoista, kun mä rupesin oikein miettimään, että kun mulla tulee aina vaan näitä vanhoja klassikoita, niin sellainen niin kuin Saksa, holokaust, melankolian, surumielinen, aivan nerokas kirjailija, josta mä oon kyllä saanut paljon, on tämä V.G. Sebald, Austerlitz ja Satunnuksen renkaat. Ja, hän on tullut nyt suomennoksena viime vuosina. Kaikki mitä on, kun hän kuoli aika nuorena. Niin... Hän kuoli auto-onnettomuudessa Britanniassa, joo. Nekin mä oon kyllä siis lukija väkertänyt saksaksi, mutta ja siinäkin oli oma työnsä, koska Sebaldin lauseet on sivun mittaisia. Mutta no, se oli niin kuin samanlaista kuin Proustissa. Mutta siinä on musta sellainen niin kuin nykyaikainen klassikko, joka on todella niin kuin lievittänyt mun tuskia. Joo, hänellä on näkemys. Mennäänpä sitten kuitenkin, nyt on Ranskan kulman kautta, mulla on tullut tämmöinen kysymys mieleen, jota olen itse pitkään pohtinut, kun säkin oot tainnut joskus mainita jossakin puheenvuoroissa, ainakin Googlen perusteella, Emmanuel Macronin. Että Suomessa tietysti kulttuurista syistä ja kielitaidon rajoittuneisuuden takia, niin aika vähän mun mielestä on ollut uutisia, mitä tapahtui Ranskassa muutama vuosi sitten. Sehän oli aikamoinen niin kuin demokraattinen vallankumous, että koko poliittinen järjestelmä menee uusiksi muutamassa vuodessa. Saapuu entinen sosiaalidemokraatti Emmanuel Macron perustaa uuden puolueen ja pyyhkii niin kuin pöydän puhtaaksi. Vanhat puolueet kaikki romahtaa. Sosiaalidemokraatit menee ainakin 5%. Vihreät katoaa parlamentista. Perinteiset oikeistopuolueet niin kuin saa köniinsä. Ja aika vähän siitä on mielestäni Suomessa uutisoitu. Mun mielestä se lisää niin kuin toivoa siihen nähden, että meidän vallitseva narratiivihan on Euroopasta se, että niin kuin tämmöinen jyrkkä kansallismielisyys on kaikkialla nousussa. Ranskassa on sitäkin, mutta se niin kuin iso osa kansaa tuntui niin kuin äänestävän ihan päinvastaisen suuntaan liberaalin demokratian, nimenomaan liberaalin tai sosiaaliliberalismin mallin mukaan. Mitä mieltä sä oot siitä? Ehditsä seurata Ranskan politiikkaa? En riittävästi, mutta jonkin verran yritän ja teen parhaani ja kuuntelen Ranskan radioasemia joskus aamuisin. Ja mä oon tuosta Macronista samaa mieltä. Tällaisena aikana, joka on täynnä kaikenlaista vaarallista ja turhaakin vastakkainasettelua, niin Macron oli jotenkin aivan täydellisen hyvä ilmiö. Et nythän hänelläkin on suosio alamaissa ja Ranskan kansa on aina ollut oikukasta eikä ketään hyväksy. Ensi vuonnahan siellä on vaalit. Joo, ketään ei Ranskan kansa hyväksy kovin kauan. Mutta kun ajattelee, että tuollaisena aikana, jossa siis Ranskassa on erittäin vahva ideologinen vasemmisto, sitten siellä on nämä nationalistit, ja jossa on siis vanhat antisemitistiset liikkeet takana. Jotka lyö kättä sitten uuden anti-islam-porukan uusnatsien ja anti-islam-porukan kanssa. Niin sitten pöydän pyyhkii puhtaaksi valtavalla kansansuosiolla ihminen, joka on taloustieteilijä, pankkiiri, täysin rationaalinen markkinatalouden kannattaja, osaa sen kaiken sanoittaa niin kuin, tavallaan samalla tavalla kuin mitä itse yritän, että tämän niin kuin hyvinvointivaltion puolustaminen, markkinatalouden puolustaminen niin kautta. Ja sitten hän niin kuin voittaa aivan ylivoimaisesti, ja kun ne vanhat Ranskan oikeistopuolueet, niin nehän on aina ollut sellaisia kamalien taantumuksellisten, sovinististen korruptioukkojen kupitkuntia. No, Chirac oli vielä paremmasta päästä, hänellä oli hyvää sydäntä, mutta siis ne Excel François Fillon ja se republikaaniliike. Eli siellä Sarkozy on
sai tuomion juuri. Ja hänhän oli niin kuin täysin opportunisti, että se Ranskan poliittinen järjestelmä on aina ollut niin täynnä semmoista kyynistä korruptiota kuin voi olla, ja tässä Macron oli jotain niin kuin musta ihan parasta, mitä saattoi tapahtua, ja kun hän oli kuitenkin niin kuin ollut Rothschildin pankkiiri, että ei, niin kuin juuri sellainen suuri sellainen yksilö, josta sanotaan, että ei nyt tommoinen voi voittaa vaaleja. Niin, mutta hei, kun puhuit, se on totta, että hän oli pankkiiri, mutta semmoinen korjaus, että hänhän on alun perin koulutukseltaan filosofi. Niin onkin, joo, tosiaan. Ja hän on varmaan ainoa presidentti tällä hetkellä koko maailmassa, joka on koulutukseltaan filosofia. Kun vähän pengoin jo pitkään tässä seurannut, niin hän oli tehnyt opinnäytteensä ensimmäisen filosofiasta, Hegelin oikeusfilosofiasta, mikä lämmitti sydäntä, kun olen joskus edellisessä elämässäni yliopistotutkijana kirjoittanut aiheesta. Juuri näin, joo. Ja sitten hän oli läheinen suhde mulle, ehkä läheisin ranskalaisfilosofeista on Paul Ricoeur, ja Macron ehti olla tämän tutkimusavustajana nuorena miehenä, järjesti jonkun kirjan, muistia ja historiaa käsittelevän kirjan, niin kuin, mitä nyt tutkimusavustaja tekee, henkilöhakemistoja ja sellaista. Ja sitten lähtee sieltä sitten politiikkaan ja lähtee sitä ennen vielä niin kuin pankkimaailmaan, niin melkoinen kyllä niin kuin maanjäristys, jota mun mielestä Suomessa ei ole niin kuin tarpeeksi huomioon. Ei todellakaan, että olisipa hienoa, että jokin samantapainen Macron ilmestyisi meidän poliittiselle taivaalle. Ja se on totta, toi hänen filosofiataustansa, joka ehkä se näkyy myös siinä hänen tavattoman kauniissa tavassaan puhua ja argumentoida. Ja nyt mä muistan jo, että todella hänhän oli tästä Hegelin oikeusfilosofiasta ja siitä Alexandre Kosevista kirjoittanut ja muuta, että vielä niin kuin noin äärettömän intellektuaalinen tausta. Se tuntuu kyllä. Hänen puolisonsahan on hänen opettajansa, mikä tietysti herättää, mä luulen, että sekin on käännetty myönteiseksi julkisuudeksi, mutta niin kuin eurooppalaisista poliitikoista hän on se, jota arvostan ehkä eniten, mutta Suomen näkökulmasta, siis kun meillä ei oikeastaan edes ole sellaista puoluetta kuin liberaalidemokraattinen puolue, niin se tuntuu tietysti aika niin kuin kaukaiselta, mutta vaikutteet ja yllättävät virtaukset ja tapahtumiset on tietysti ajanhenki, mitä vaan voi tapahtua. Kyllä, ja kaikki mitä tapahtuu ei ole aina paha, että toi oli Macronin valtaannousu oli niin myönteinen yllätys kuin yhteiskunnassa voi olla. Niin, ensi vuonna jännittää vähän miten käy, mutta siinähän on tietysti se, että todella moni todennäköisesti pelkää inhoa Jean-Marie Le Peniä niin paljon, että äänestää Marine Le Peniä, niin, kyllä. Niin, Marine Le Peniä isänsä vielä enemmän tietysti. Kyllä mäkin siihen luotan vielä, että todennäköisesti kuitenkin vasemmistostakin muut niin se kuin äärivasemmistohan on siellä yllättävän vahva edelleen. On, mutta kuitenkin vasemmistossakin on sen verran järkiporukkaa, että ne sitten Marine Le Penin ja Emmanuel Macronin välillä käy äänestämässä Macronia. No mitä sitten, meillä on vielä vähän aikaa, niin puhutaan nyt sitten pikkusen sitä politiikkaa, kun kuitenkin on poliitikko pöydän ääressä. Sä oot entinen sosiaalidemokraatti, joka sitten monien yllätykseksi monen riemuksia ja monien pettymykseksi siirtyi kokoomukseen. Sä voit tietysti kertoa siitä, haluatko kertoa siitä, mutta mä ensin mä heitän mun teesin pöytään politiikasta, josta olet samaa mieltä eri mieltä, mitä oletkin, niin perustele. Mun oma kokemus on, kun mä seuraan nyt politiikkaa ennen mukana olleena, mutta en enää, niin on se, että vasemmistolaisesti ymmärrettynä, siis vihreät, on niin kuin erinomaisen taitavia, on ollut jo vuosikymmenten ajan nostamaan esiin ongelmia, että täällä on vääryyttä, täällä on köyhyyttä, tuolla on jotain, mitä pitää korjata. Mutta sitten keinot on se, että mitä sille pitää tehdä, on sitten se, missä he eivät loista, ja sitten pikemminkin pahimmillaan niin kuin keinot on niin kuin sitä tavoitteita vastaan. Tämä on raju yksinkertaistus, mitä mieltä sä oot siitä, ja kerro myös, miten sä päädyit sosiaalidemokraattista kokoomusta. Joo, musta toi yksinkertaistus on totta ja se on pätevä. Ja vasemmistolaiseen ajatteluun kuuluu se, että ei riittävästi ymmärretä tämän yhteiskunnan systeemiluonnetta. Että ajatellaan vaan, että korjataan sitä lopputulosta, että hei, meillä on köyhiä, hei, annetaan niille rahaa. Tai meillä on lääkeyhtiöillä on patentteja, jotka tekee lääkkeistä kalliita, hei,
luovutaan patenttioikeuksista. Ja kuitenkin se, että köyhille annetaan rahaa tulonsiirtona tai luovutaan patenttioikeudesta, niin ne muuttaa tätä, näitä systeemiominaisuuksia. Onko se kysymys myös vähän niin kuin aikajänteestä, että jotkut katsoo kauemmas ja jotkut lähemmäs, että nyt, heti nyt koko programmi toimeen, kuten vasemmista joskus sanoo. On, mutta myös siitä, että ei ymmärretä sitä systeemiluonnetta. Että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja, niin, ja että ihmiset tekee käyttäytymisellään talouden. Ääriesimerkki oli tietysti Venäjän bolshevikit. Ne näki riistoa. Ne sanoi, hei, otetaan työläisille nämä tehtaat. Mutta tehtaathan on olemassa siksi, että jollekulle on ollut kannattavaa ja houkuttelevaa perustaa se tehdas, koska se on tuottanut voittoa hänelle. Ja sitten kun työläiset ne omistaa, niin siellä ei ole enää sitä voittomotiivia ja sitten siellä ei enää ole mitään innovaatiokykyä. Ja samalla tavalla, jos me niinku vaan annetaan köyhille rahaa, niin se on ihan hyvä juttu tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten jos sosiaaliturva on semmoinen, että ei kannata enää tehdä työtä, niin sitten meillä on korkeampi rakenteellinen työttömyys. Että meidän pitää ymmärtää tämän markkinatalouden luonne. Ja se, mitä mulle Ruotsissa tapahtui, kun mä olin siellä töissä 2002-2012, niin musta tuli enemmän niin kuin valtavirtaekonomisti. Ja ne valtavirtaekonomistin näkökulmasta kuitenkin Suomi tarvitsee niin kuin oikeistolaisia talousliberaaleja uudistuksia, joita on tehty muissa Pohjoismaissa. Että mä tavallaan huomasin, että kun mä olin Ruotsissa töissä, niin mä huomasin, että mä ajattelen kuitenkin niin, että Suomessakin tarvittaisiin niin kuin enemmän oikeistolaista politiikkaa, jotta hyvinvointivaltio voidaan rahoittaa ja että Suomi tulee tässä jälkijunassa. Ja sitten kun mä tulin Suomeen, mähän tulin VATTin johtajaksi ja mä olin silloin demareissa vielä ja musta demarit oli niin kuin Suomessa hyvin hitaasti menossa niin kuin oikeaan suuntaan, sellaiseen suuntaan, että tehdään niin kuin sosiaaliturvasta velvoittavampaa ja vapautetaan työmarkkinoita. Niin se oli sen Lipposen aika, jonka... Ei, kun mä puhun nyt Urpilaisen ajasta. Mutta sittenhän se kehitys katkesi, kun Urpilainen syrjäytettiin sen vuoksi, että se oli tehnyt yhden hyvin vähäisen lyhennyksen ansiosidonnaiseen työttömyysturvaan. Joo, Pohjoismaisessa mittakaavassa ihan mitättömän pieni uudistus, mutta AY-liike rankasi heti ja pisti siihen Antti Rinteen. Ja mä olin niin aloin olla turhautunut sosiaalidemokratiaan, mutta ennen mä olisi varmaan vaihtanut puoluetta, ellei Alexander Stubb olisi soittanut mulle kerran 2015, että haluaisitte lähteä meidän ehdokkaaksi vaaleissa. Ja aluksi mä nauroin, että mä olin silloin VATTin johtaja, että mä nauroin, että mulla oli aika kiva duuni nytkin, mutta sitten mä rupesin miettimään, että pahus mä oon ollut nyt näissä hommissa oikeastaan jo mitä 35 vuotta, että tällä niin kuin tutkimusta ja tutkimuksen johtamista taloustieteessä, niin mähän voisin kokeilla jotain uutta ja ehkä koettaa vaikuttaa tähän Suomen kestävyysvajeeseen. Sillä tiellä olen. No niin, mainitsit tuon Ruotsin, jossa siis olit pitkään, ja sitäkin mä haluaisin kysyä lisää, kun se koko ajan semmoinen toistuvasti, enkä ole varmasti ainoalta, tulee syvä huokaus, kun Ruotsissa on ikään kuin kaikki paremmin. Varmasti on historiallisia syitä ja kertynyttä varallisuutta ja monta. Ja sä puhuit tuosta niin kuin talouspuolesta siellä, mutta mitä niin kuin muita syitä on? Miten niin kuin poliittinen järjestelmä? Sehän toimii siellä vähän toisin. Siellä on sitten tietyt puolueet, jotka on Suomessa keskisuuria. Vasemmistoliiton ja vihreiden ikään kuin sisarpuolueethan on siellä lähes tämmöisiä ihan pikkupuolueita. Ja monellakin tavalla toimii uusia. Joku on arvaillut, että onko syy niin kuin listavaali, että puolueet sisällä aika tarkkaan katsoo, ketä poliitikoiksi nousee. Ja tällaista, että mitä on niin kuin tehtävissä, kun ne on niin kuin koko ajan meitä edellä ja tuntuu, että on sitten kyse tieteestä, taiteesta tai taloudesta, niin hetkittäin tulee mulle toivottomuus. Mitään ei ole niin kuin tehtävissä, mutta sä niin kuin oot sitä mieltä, että ilmeisesti on. No ainakin mä yritän. Mutta Ruotsi on, se on isompi maa. Sitten se on kyllä paljon talousliberaalimpi maa. Että siellä... Joskus on sanottu, että paremmat demarit, onko se nyt se? On, se on näin, että siellä on ollut paremmat demarit. Mutta yleisesti se on niin, että läpi sen yhteiskunnan niin siellä hyväksytään markkinatalous.
selvemmin kuin Suomessa. Onko se historiallinen syy sitten vaan vuoden 18 sota tai jotain? Mä luulen, että se on yksi iso historiallinen syy. Ja sitten se, että me oltiin kylmän sodan aikana jotenkin tässä idän ja lännen välissä, niin monet, niin kuin Erkki Tuomioja vaikka, jotenkin kuitenkin näkee sen, että meidän ei pitäisi olla ihan niin kuin täysi länsimaa. Vaan siinä niin kuin puitetaloutena. Jotain puitetaloutta. Eikö se puitetalous ole niitä 70-luvun? Mutta siinä on kuule muitakin syitä, ja historiallisia syitä on ainakin kaksi. Yksi on se, että meillä toisen maailmansodan jälkeen meidän piti nopeasti teollistua, että me oltaisiin jääty kylmän sodan puristuksiin idän ja lännen väliin. Niin se tehtiin aika valtiojohtoisin keinoin. Että täällä niin kun tuli päättäjille semmoinen oppi mieleen, että valtiovalta luo talouselämän. Ja sitten siihen liittyy tämä korporatismi, koska siinä samassa tilanteessa ja Kekkonen ja valtionjohto tietysti ajattelee, että on parempi, että tehdään yhdessä AY-liikkeen kanssa, kuin että työväenliike menee Neuvostoliiton puolelle. Ja siinä syntyy tämä korporatismi, eli kolmikanta, jota ei ole muissa Pohjoismaissa. Ja se on nyt muodostunut jarruksi, koska nyt tarvitaan sellaisia uudistuksia, joista AY-liike ei tykkää, mutta niitä tarvitaan silti, jotta me saadaan työllisyysastetta muiden Pohjoismaiden tasolle. Onko sun mielestä siis mahdollista se, kun Saksassa oli vähän sama tilanne ja sitten ne teki rysäyksellä isoja muutoksia kai joku vuosi sitten, oliko ne Hartz? Ne oli Hartz-reformit ja se oli se kansleri Schröder. Ja tavallaan, jos Urpilainen olisi jatkanut sillä tiellä kauan, niin ehkä hänestä olisi tullut Schröder. Mutta nyt valitettavasti SDP on mennyt ihan toiseen suuntaan, että ne ei sellaisiin uudistuksiin kykene. Ja vastakkainasettelu tässä on kova, että mä en tiedä, mihin tämä oikein nyt johtaa, koska se, mitä nyt tapahtuu, on, että uudistuksia ei tehdä, ja tämä julkistalouden rakenteellinen vaje pikkuhiljaa syvenee, ja me pikkuhiljaa vajotaan heikoksi euromaaksi. Se, mä olen tästä huolissani. No niin, tästähän nyt muutama vuosi on kulunut siitä, kun niin kuin Kreikan valtio joutui käytännössä ikään kuin selvitystilaan tai juridisesti melkeinpä konkurssiin, tosi metaforisesti. Ja silloinhan niin kuin oltiin Suomessakin tosi tarkkana, että valtiovelasta pitää huolta. Ja nythän niin kuin on, kaikki tämä on niin kuin mennyttä. Niin kuin muistimenetys, mitä valtiolle voi tapahtua, jos se velkaantuu. Ja mä oon kyllä, voi tietysti olla, kun isäni oli tarkan markan talouspäällikkö ja kamreeri, niin mä en niin kuin tykkää ajatuksesta, että velkaa on kauheasti. Tietysti tässä on tämä sekoitus yksityistalous, julkinen talous, mutta ei kai se nyt voi loputtomiin se velkakaan kasvaa. Tämä on nyt tällaista runoilijan yksityisajattelua, mutta kerro mulle, onko niin kuin realistinen mahdollisuus, että Euroopassa tapahtuu Kreikkoja ja muitakin, ja sitten on kyllä isot. Joo, no musta runoilija yksityisajattelee tässä ihan oikein, ja mutta se pitää sanoa, että tässä on niin kuin tapahtunut siirtymä nyt sellaiseen suuntaan, että velkaan suhtaudutaan huolettomammin ja suhtaudutaan optimistisemmin siihen, että valtiovalta voi ohjata taloutta sekä finanssipolitiikassa että ihan elinkeinopolitiikassa. Ja nyt vaarana on se, että se tässä siirrytään niin kuin liikaa siihen suuntaan, jolloin me joudutaan takaisin suuriin velkaongelmiin ja inflaatioon, joita koettiin 70-luvulla. Että se on hyvin jännä nähdä, onnistutaanko tässä tekemään niin kuin maltillinen siirtymä, koska maltillista siirtymää tarvitaan, kun on oltu pitkään tässä nollainflaatiossa, nollakorkotilanteessa, ja siitä on vaikea päästä ylös pelkällä rahapolitiikalla. Että tämmöinen yleinen finanssipoliittinen potku on tarpeen, mutta jos nyt poliitikot oppii, että velalla ei ole mitään väliä, ja samalla kuitenkin koko Eurooppa on tämän ikääntymistaudin kourissa. Siis Suomihan on tästä äärimmäinen esimerkki, mutta useimmissa Euroopan maissa nuoret ikäluokat pienenee, työikäinen väestö ei ole riittävän iso rahoittamaan sitä vanhusväestön eläkkeitä ja hoivaa. Eli Kreikka-vertaus on Suomen tapauksessa yliampuva. Me ollaan ehkä siellä, missä Kreikka oli joskus 70-luvulla tai tosi kauan aikaa sitten, mutta meidän kehitysura on huolestuttava. Hienoa. Kiitos, Juhana Vartiainen. Kiitos, oli kiva keskustelu.